Katsotaan miten päin noi toiset on, onks ne... Miten niin oikein päin? Miksipä ei näin päin? Ei sillä oo mitään... No se on silleen, että toi... Niin että se vetää niin kun se vetää sen ylös, niin se vetää niin kun ulkopuolelle sen. Niin kuin tänne sisäpuolelle tavallaan. Ymmärrätte? Nyt kun se vetää... Katsotko tää nyt tän värinen? Ei, mutta tossa ei mahdu. Jos on siinä, että se ei mahdu. Mihin suuntaan se lähtee vetämään sitä? Nyt kun sä vedät ylöspäin. Kokeilepas. Saat nyt vedettyä sitä. Niin justiinsa. Niin nyt se menee väärälle. Mahtuuko se sinne ylös? Ja nuo toiset on toistepäin. Ja just toistepäin. Eli se pitäisi, hei, kato, pitää saada tänne toiselle puolelle se. Se pitää ottaa alaisesti, pistää kato toiselle puolelle. No ei, toiset on toisella tavalla. Niin. Mut katsoppa, tää on hyvä. Katsoppa tää toisen värinen tuossa. Tää oli tää tumma puoli tänne päin. Joo, no se on ollut sitten näin päin, se on ollut tässä. Se riittää, että se toimii. Joo, no se on ihan se riittää, se toimii. Ja sit kato, kun jos mä laitan sen toiselta puolelta, niin sieltä jää se raku. No niin on joo. Koska se tulee putoo tästä. Joo, se toisissa on kato toistepäin. Joo. No se kato voi olla, se voi olla kummin päin vaan, ei sillä oo merkitystä. Joo, no ei niin oo. Se toimii, kato nyt se toimii ihan hyvin. Ei mitään. Tässä menee vielä pimeämmäksi tältä puolelta. No niin. Tossa kato voi olla nuo karnit tiellä, niin sen takia laittaa toisen. Joo, niin onkin jo. Hieno. Me saadaan voida kiinni vielä. Niin, kun se vielä. Upea. Tuossa oli toi, oliko siinä vain yksi? Oli siinä 2, yritän sen saada maan paikalle. Joo. Ihan pahas paikka. Noniin. Se vaan on ylöspäin. Koukut siis koukut. Olevan tuolla. Niin justiin. Tuliko se tästä keskeltä? Keskeltä se on joo. Tää on kyllä paljon matalammalla. Ei se osaa voida keskellä. Tää on vinolta. No se jos se oli vinossa. Miten otetaan molempia? Mutta eikö se ollut, sehän oli siinä keskellä, kato, hei se oli se ruuvi kiinni siinä keskellä. Se oli vaan, ei sitä ollut otettu irti tästä ruuvia. Se oli siinä. En mä ottanut irti sitä, se on ollut siinä. Se tuli se ruuvi oli kiinni, joo, no se on ollut vinossa sitten. Vaan tupassilla varmasti pistetty. Tää on varmasti koko mökkiä, kato vähän jotenkin vinossa. Niin se. Onko se edes merkittää, jos se on tällä? Niin. Jos pikkusen on, kato, se on semmoinen täydellistä ei saa tehdä myöskään. Kuuluu tämmöiseen islamilaiseen taiteeseen. Otappas, mitenkäs päin? Näin päin se on. No niin, se on joo. Onko se sisällä? No se on se ulomainen, se varmaan on. Aivan. Silleen niin. Joo. Noin. Aivan. Nyt se on ihan päin. Se teki väärinpäin. Nyt on kato. Onko se nyt? Nyt. Joo, nyt se on.
Hienoa. Upea. Upeata, mahtavaa. Joo, no kato sitten oli se. Missä oli se rima? Oli äsken se käsissä. Paitsi että onks tää nyt ihan päin prinkkalaa tää verkko? Millä tavalla? Se on väärinpäin. Mitä se väärinpäin voi olla? Ai niin päin, joo. Oi. Niin. Onko se kuiva suuna? Näettekö, missä se rima nyt on? Siellähän se on seinässä. Missä se? Siellä. Niin tuo. Niin.